te halusitte nähdä sen koko napakymppi-videon, niin tässä se tulee. Agroaalloilla napakympin pariin. Ei muuta kuin pyöräytetään peli käyntiin. Ensimmäisenä kutsutaan lavalle herrat A, B ja C. Tervetuloa raikuvien aplodien kerran. Ja samojen aplodien tai oikeastaan uusien aplodien saattelema, herrat voi laittaa vielä silmät vaikka vähäksi aikaa kiinni, ei vahingossakaan kurkata, niin otetaan samanmoisten rajujen aplodien ja tunnarin saattelemana lavalle meidän upea neiti X. Miten musta, Hanna, tuntuu, että tää meidän X, A, B ja C on sen verran nuorta väestöä, että onkohan ne ollut edes, täytyy ehkä kysyä, että onko ne edes kattonut alkuperäistä napakymppiä? Mä kysyin ja ainakin yksi tunnusti, että joskus lapsena ehkä vähän. Tai sitten YouTubesta, mutta kyllä tämä pelin henki heille tässä kohta selviää. Tämä selviää. Jos mä aloitan tuolta X:n esittelystä, niin mennään tutustelemaan vähän jo herroihin sinne. Hei, parallaa! Upean näköinen ilmestys täällä. Kuka olet ja mistä päin olet tullut tähän mahtavaan peliin mukaan? Johanna, Lempäälässä asun ja Jämsänkoskelta on lähtöisin. Onko lempääläisiä tai jämsänkoskelaisia täällä meidän risteilyllä mukana? Kättä ylös tai iso kiljasu. Ei ainakaan vielä, eli sua ei välttämättä tunnisteta. Tämähän on hyvä asia. 3 adjektiivia, millä kuvailisit itseäsi. Reipas, iloinen, energinen. Siinä oli 3. No, onko nämä samat adjektiivit niitä, mitä sä kaipaat tuolta herra A, B tai C? Niin onko se semmoisen perfect match niin sanotusti, että hänellä olisi näitä samoja ominaisuuksia kuin sulla? Vai mitkä on ne sopivan matchin määreet? No kyllä jonkun verran energiaa täytyy olla, että pysyy mun matkassa mukana. Ei, pakko kysyä, kun on noin hyvä nauru. Mikä on tuon ilon takana? Mitä sä teet ja harrastat, noin niin kuin, jos jollakin niin herroille tulee jonkunnäköinen mielikuva, niin jos sun pitää yksi tekeminen tai harrastaminen paljastaa herroille, niin mikä se olisi? No ehkä mä sanoin, että lavataan sitä kuntosali. All right, Hanna, täällä on lavatanssiva kuntosali muidu tarjolla. Ketäs siellä on? No niin, aloitetaan täältä herrojen esittely. Herra A, oikein hyvää iltaa. Mikä on sun nimi ja mistä päin olet lähtenyt napakymppiin? No terve, mun nimi on Jyrki Mällinen ja mä oon Porvoosta kotoisin. Miltäs noi neiti X:n harrastukset ja adjektiivit sun korvaan kuulosti? Sä ainakin täällä hymyilit isosti, kun hän kertoi itsestään. Somea jonkun verran seurannut ja kuunnellut, niin on pieni mielikuva päässä, että kuka siellä voisi olla meidän toisella puolella. Oho, tämähän lähtee heti mielenkiintoisella, että hän saattaa aavistaa, kuka neiti X:n paikalla istuu. Tervetuloa mukaan, Jyrki. Voit antaa mikrofonin herra B:lle. Oikein hyvää iltaa, herra B. Kuka siinä istuu ja mistä päin? Iltaa vain tuolta Pajukosken Pauli Honkajoelta. Minkälaisiin odotuksiin olet lähtenyt, Pauli, tänne agroaalloilla risteilylle? Arvasitko, että napakymppi ikään kuin chanssi koittaa, kun pääset merelle? No, kyllä avoimin mielin tietysti tänne mukavaa pientä illan ohjelmaa. Ja oli tämä vähän tiedossa, kun vanha isäntä antoi semmoisen valttikortin, että tänne pääsee, jos tällaisen osallistuu. Kiitoksia, herra B. Sitten kuka istuu herra C paikalla ja mistä päin on tullut? Raatikaisen Mikko istuu ja Tervosta on tullut. No, minkälaisilla adjektiiveilla sinä kuvailisit itseäsi? Mitäs ne oli? Reipas, iloinen, energinen. Näin, taktinen. Aplodit meidän hienoille herroille ja neiti X:lle. Eiköhän me laitetaan nyt napakymppi käyntiin. Neiti X, miltä kuulosti nuo herrojen kuvailut? Oikein hyvältä. Eli lupaava peli on käynnissä. Hei, mä annan sulle nyt ensimmäisen kysymyksen vuoron, niin millä kysymyksellä lähdetään liikkeelle? Lähdetään sellaisella kysymyksellä, että miten käytät päiväsi? Herra C voi täältä aloittaa. Miten käytät päiväsi oli kysymys. No, käytän päiväni
arkena tilan töissä pääsääntöisesti. Ja siihen joku harrastusiltaan, vaikka lentopallo tai sulkapallo voisi olla sitten aika mukava ja saunan lämmitys, niin siinä on ihan semmoinen perus basic arkipäivä. Näin herra C, entä herra B? No tilan töissä menee päivä, mutta viikonloppuisin tulee sitten vähän käytyä viihteen puolella. Entäs herra A, miten käytät päivässä? Palkkatöissä tulee käytyä päivittäin ja vapaa-aikana sitten tällä hetkellä taloon rempatessa ja sitten muiden harrastuksien parissa. Aktiivista porukkaa oli herra A, B ja C. Ja kerrottakoon herroille ja yleisölle, eli meidän neiti X:llä on täällä tarkka merkintä, että siellä on kuulkaa semmoiset hymiöt ja systeemit, että lopuksi ihan mielenkiinnolla haluan nähdä, minkälainen bingo täällä sitten onkaan. No hei, millä kysymyksellä jatketaan? Mikä pysyy kädessäsi parhaiten? Vasara, traktorin vaihdekeppi vai pleikkarin ohjain? Herra A voi aloittaa. No niin. No varmaan ensimmäisenä niin traktorin ohjaus ja keppi ja sen jälkeen vasara. Pleikkarin ei paljon pelaile. Entäs herra B? No kaikki pysyy tarvittaessa kovaa kädessä. Wow. Entäs herra C? No varmaan eniten tulee se traktorin kanssa oltua tekemissä, mutta vasaran kikkansa kyllä ja leikkarin ohjanta en muista milloin olisin pitänyt kädessä, mutta varmaan pyssyy. Minkälaisia merkintöjä tästä vastauksesta tuli? Mä en oikein itsekään tiedä, mutta mulla on tässä joku selkäsysteemi. Tämä on täysin vedenpitävä systeemi. No hei, sitten vielä mennään kysymyksillä eteenpäin, niin mikä seuraava kysymys? Oletko yleensä porukan keskipisteenä vai seuraatko mieluummin tilanteita sivusta? Herra B voisi aloittaa tämän kierroksen. No kyllä sitä tulee vähän katsottua, että mikä on tilanteen kuva, mutta kyllä siihen on mukava vähän sitten juttuun mukaan lähteä, ettei vallan nurkaskaan katsele mitä muut tekee. Entäs herra C? No, pyrin joskus pysymään sivussa, mutta kyllä vaan aina sieltä itsensä sitä aika keskeltä löytää jostakin syystä. Rehellistä puhetta. Entäs herra A? Se riippuu kyllä seurasta, että onko tuttua vai ei tuttua, että tuttujen keskellä niin tulee kyllä olemaan oltua aika keskellä, mutta sitten ei tuttujen kanssa niin tulee seurattua ensin tilannetta ja sen jälkeen tehtyä arvio. Kumpaan kategoriaan meidän neiti X kuuluu itse? No, vähän riippuu seurasta ja tilanteesta. Eli se oli hyvin samankaltainen vastaus kuin meidän herroilla tuolla. Ja hei, tässä kohtaa haluan muistuttaa yleisöä. Nyt olette nähnyt tämän kutkuttavan tilanteen, niin Katjalle, jos tulee mieleen hyviä osuvia kysymyksiä, niin Katja on nyt tuolla vilkuttelemassa. Trinkkiliput lämmittää hänen taskuaan tuolla, niin jos trikkilippua halaa ja on täydellinen kysymys tähän meidän skabaan, niin ei muuta kuin Katjalle tonne kysymyksiä. Mutta meillä on hyviä kysymyksiä myöskin täällä neiti X:n omassa taskussa. Millä mennään seuraavana eteenpäin? No sitten se aika tärkeä, että millaiset tanssitaidot sinulla on. Herra A. Just sopivasti, niin tämän viikon maanantaina kävin ensimmäisellä tanssikursseilla. Se saa jo aplodit tässä kohtaa kyllä. Hyvä! Kiitos. Ja no jos mä viittin vähän kehua itteni vielä ennen kuin nämä muut herrat pääsee ääneen, niin viime vuonna taisi tultua käytyä vähintään 15 tai niin kuin lavatansseissa, että jonkun verran on kuitenkin tanssitaitoa. Wow, entäs herra B? Vanhojen tansseissa on tullut aikanaan käytyä ja viimeksi sarkamessujen jatkoilla eli sarkabileissä. Eli kikapo taipuu siellä, herra B. Ei se oikein kyllä hyvin taipu, mutta jos mieltä vähän muistellaan, niin kai se sieltä löytyy. Minä vuonna sarkamessut oli? Tänään, oliko viikko sitten? No niin, eli tuoreessa muistissa on tanssitaidot siinä tapauksessa. Entä herra C? No, pari vuotta on nyt tullut sitä asioita harrastettua ja kiinnostus on kovaa lajia kohtaan ja Foxi menee ihan ok ja
humppa on ollut semmonen kova juttu nyt ja viimeksi tanssin minäkin silloin Komioitten keikalla kävin yhden humpan tai 2 humppaa tanssimassa ja mutta kiinnostaisi kyllä appia uusia tansseja lisää. Hei, siis tässä kohtaa väliaplodit näille meidän herroille. Aivan mieletöntä. Ja joku vielä kehtaa sanoa, että suomalaiset miehet ei tanssi, niin sulla on tullut hyvä otanta suomalaiset. Miltä tommonen vastaus kuulostaa? Jos tanssi on lähellä sunkin sydäntä, niin miltä tommoset vastaukset kuulostaa? Oikein hyvältä. Lupaavaa siis. Hei, Katja ei vielä ainakaan vilkuta tuolta, että jos yleisökysymyksiä sankoin joukoin tullut, niin mennään me eteenpäin meidän kysymyksillä, niin seuraavaa kysymystä. Mikä tuotantoeläin kuvastaa sinua parhaiten? Herra C. No, kyllä minä omiin sonneeni samastun monessa kohti aina. Ei tarvitse tarkentaa, kyllä me varmaan arvattiin. Herra B. Mennään nauta linjalla. Löytyy lehmiä ja sonneja. No niin, entäs herra A? Kyllä se vanha siitossonni varmaan on aika lähellä. Vanhassa vara parempi. Tuolla näyttää siltä, Katja viittelöi siihen malliin, että olisi yleisökysymys. Niin mähän voisin sinne päin tulla kysäseen ja mennäänkö perinteeseen, että mistä päin ja millä asialla. Hei vaan, kenellä meillä oli kysymys täällä? Seija Inkoosta täällä kyselee, että onko lämpimät kädet? Onko lämpimät Ihana kädet? kysymys. Hyvä kysymys. Sillä annetaan aplodit hyvälle Ihana kysymykselle. kysymys ja drinkkilipusta onnea. Herra B voisi aloittaa. No valitettavasti tähän voi olla kylmän puoleiset kyllä, mutta eiköhän siinä illan tullessa niin ne lämpeä. Hei, Herra C. onko sun tietoa D-asioista? Kyllä veri kiertää. Entäs herra A, onko sulla lämpimät kädet? No tää oli kuiva tää paperi, kun mä sain sen, mutta Upea kysymys. Miten neiti X, miten sun käsien laita? Ja niillä on vaan toiseen No ne on kyllä yleensä vähän kylmät, mutta kyllä ainakin tanssiessa lämpenee. Mä katsoin vähän, että mustekin meinaa levitä. Hei, yksi kysymys on vielä täällä yleisöstä kanssa. Jos sä annat mikrofonia vaikka vähän tosta eteenpäin, niin mä voin Sä hetkeksi ainakin antaa sanoit tän. sen kanssa just sovittu. Niin, mut siis onks täällä, onks se hauska? No niin, paljonko hehtaareja eläimiä? No niin, nyt päästiin sitten asiaan. Minkä? Herra A. Itsellä ei ole tällä hetkellä vielä yhtään, mutta kotitilalla, missä viljellään, niin 110 hehtaaria on peltoa ja meillä ei valitettavasti ole tuotantoeläimiä siinä suhteen, vaan hevosia, niin niitä on siinä 60 ja 50 välillä. Aplodit. Siinä riittää kengitettävää. Herra B. No, meidän kotitilalla, joka ei ole kyllä myöskään vielä itseni omistuksessa, niin on 72 lehmäpaikkaa ja kaikkinensa eläimineen on 200 luokkaa eläimiä ja pelto on siinä 130-140 paikkeilla. Aplodit myös tästä. Ei voi näissä asioissa kyllä mennä vihkoon. Entä herra C? Lihanautoja on ja pääluku on noin 1200 ja peltoa 500 hehtaaria viljelyksessä. No niin. Sillä tavalla. Sillä tavalla. Miltä nämä vastaukset kuulostaa neiti X:n korvaan? Aika isoja tiloja. Mites, nyt pakko kysyä tämmöinen kysymys, tässä tarkentava kysymys. Miten sulla nämä kaikki tommoset maataloustyöt, niin onnistuuko neiti X:llä? No siis mä oon ihan maalta lähtöisin, että meillä on viljatila niin kuin isällä sekä niin kuin oli silloin niin kuin eläintila, lehmätila. Mutta lehmät on nykyään sitten laitettu pois, että vilja- ja metsätila nykyään sitten isällä. Että on niitä tullut tehtyä silloin lapsena. Eli ei pelkkä tanssitaito, vaan kaikki muutkin. Sitten mennään seuraavana sun omiin kysymyksiin. Yleisöltä tuli hyviä kysymyksiä, niin minkä kysymyksen sä haluaisit seuraavana esittää? Mitä harrastat tai haluaisit harrastaa? Herra B voi aloittaa. No, aikaa on vähän aina rajallisesti tuossa kesällä, kun on noita maatilan töitä, mutta näin talvella on paremmin tätä vapaa-aikaa, niin tulee harrastettua laskettelua ja hiihtoa. Vähän käy jääkiekkoakin joskus pelaamassa.
Entäs herra C, minkälaisia harrastuksia sulla? No, pallopelit on ollut aina lähellä sydäntä. Olen pienestä asti pelannut ja äsken mainihin, että lentopallo ja sulkapallo on semmoisia tärkeitä salibändiä käyn pelaamassa ja kuntosalilla on käynyt joo, mutta sitten se on vähän esimerkiksi tuon lentopallon kanssa vähän semmoinen huono laji yhteensovittaa. Ja sitten moottoriurheilua sen verran, että moottorikelkkailen ja vesijetteilen kesällä ja monipuolisesti hiihdosta tykkään ja kyllä on niin urheilu kiinnostaa. Niin kuin vois melkein kysyä niinpä, että mitä et harrasta, mutta entäs herra A? Joo, villisikoja yritetään kurittaa omalla koiralla sen verran minkä ehtii ja mitä löytyy, mutta metsästys on lähellä sydäntä. Tätä tanssiharrastusta on tullut tehtyä ne viikonloput mitä ehtii. Aktiivista sakkia. Hei nyt sitten, jos sun pitää sulla lisää muutama kysymys vielä jäljellä, niin yksi kysymys pitää valita sieltä, niin minkä kysymyksen? Nyt tarkkaa seulaa sieltä, niin mä annan sun hetken aikaa. Ja nyt vielä, jos tässä kohtaa kun neiti X miettii, niin jos on vielä yksi yleisökysymys myöskin, niin Katjalle tuolta nokkelasti ja nohevasti viitatkaa ja hihkaskaa, että Katja, täällä yksi kysymys. Mut nyt neiti X, sun oma viimeinen semmonen ratkaiseva kysymys. Oota, tuolta tulee yleisökysymys. Joo, tulee kyllä. Otetaan se ensin. Oota, me vedetään tää, kun hän on nyt miettinyt tässä selkeästi kuumana puu. Voiko vetää? No niin sitten me mennään yleisölle. Tuo loppuhuipennuksena Loppuhuipennuksena. Joo, terve Jouni Urjalasta. Kysyisin sinusta petipuuha juttua. Elikkä 1 vai 2 peittoa? Tää on muuten tosi tärkeä kysymys. Aplodit tästä. Tää voi olla ratkaiseva joidenkin mielestä. Herra A, 1 vai 2 peittoa sängyssä? Kyllä siitä täytyy olla 2 peittoa. Paksu vai ohut? Viileä vai lämmin peitto? No, mulle on, mutta toinen saa sitten valita. Ihan valita itse oman peittonsa, että sä et niinku puutu toisten peittoihin. Ei. Entä herra B? Jos siinä joku vieressä nukkuu kaverina, niin ei, hän saa päättää, että ei ole niin justi. Sä voit sitten mukautua toisen toiveisiin, sekin on aika kiva vastaus. Entä herra C? Kyllä minä sanon kanssa, että 2 peittoa. Mites sulla? Viileä, lämmin, paksu vai ohut peitto? No, kesä vai talvi? No, puhutaan nyt vaikka talvesta, kun ollaan talvessa. No, paksu peitto. Niin, ettei mene silleen hassusti Niin, ristiin. kesällä ohut. Just näin. Voitteko nukkua ilman täkkiä pelkällä pussilakanalla? Ei. Kukaan ei. Vai B voi? B voi nukkua myös ilman täkkiä pelkällä pussilakanalla, ihan tämmönen detsku. Mites neiti X, mites sun Peti, siis sänky, no peittohommat, niin minkälainen peittohomma? Heiluuko peitto? Minkälainen peitto? Anteeksi. Kyllä mä tarvin peiton, mutta mä oon aikamoinen semmonen niinku peiton varastaja, että sinänsä on hyvä olla 2 peittoa. Niin, ettei tuu riitaa siitä homma. Niin. No nyt sulla oli aikaa tuossa yleisökysymyksen verran, niin miettiä tää ratkaiseva kysymys ja sun tukkimiehen kirjanpito näyttää sillä aika, jos mä nyt tulkitsisin niin en osaa sanoa, että kenet valitset, mutta mikä sun ratkaiseva kysymys on? Elikkä missä näet itsesi 5 vuoden päästä? Aika hyvä kysymys, tulevaisuuteen astutaan. Herra C voi aloittaa. Näin itseni Suostujärven rannassa, minulla on haave sinne rakentaa sinne loma-asuun. Missä päin Suomea se on? Se on lähellä tilaa, mutta että sitten tilalta pääsisi pikkusen irtautumaan töitä. Just näin, kuulostaa hyvältä. Entäs herra A? Joo. Sinä oot herra A. Minä. Hyvä. Siis kyllä mä toivon, että mä pyörittäisin omaa tilaa ja siinä olisi sen verran kannattavuutta, että toinenkin osapuoli voisi olla siinä tilan töissä mukana. Haaveilet yhteisestä tulevaisuudesta jonkun kanssa. Kyllä. Juuri näin. Entäs herra B? Kyllä, toivottavasti omalla kotitilallani siinä sitten. Ja jos nyt tarkalleen 5 vuoden päästä, niin eiköhän sitä tuoisi olla tähän aikaan. Aplodit näille hienoille herroille. Hei, sitten pakko kysyä nyt sitten, kun tämmöisen tulevaisuuskysymyksen heitit herroille, niin mikä sun oma 5 vuoden suunnitelma on, jos top 3 asiaa? No sehän nyt riippuu ihan sitten näistä herroista, että miten se tulee menemään.
Eli näin varmalla otteella, että joku näistä Heistä kaikista määrittelee tää sut tulee riippumaan. 5 vuotta. Hei, no nyt sulla on tässä tää sun hieno mittaussysteemi ja muistiinpanot, niin no ilman että sä sanot nyt, että A, B vai C, niin jos tuosta voit vähän kelata taaksepäin näistä sun muistiinpanosta, niin mikä kysymys oli sellainen ratkaiseva? En mä laittanut näitä, että mikä kysymys. Anna muutama määrä, että kuka noista A, B vai C, niin minkälainen tyyppi vei sun ajatukset ja sydämen tässä kohtaa? No semmonen niin kuin mahdollisimman rempseä ja energinen. Rempsää ja energiä. Nyt A ja B ja C. Miettikää, oletteko rempseitä ja energisiä. Ja sitten jos sä mietit tanssimista, niin sehän tuli aika vahvasti tuossa tapetille, nousi tuolta. Niin mikä on sun oma tanssilaji, minkä haluaisit jonkun tämän sun valitun kanssa nyt sitten opetella kärkeen tai vaikka opettaa tai tanssia yhdessä? Hidas valssi on ehdottomasti mun lemppari. Hidas valssi on kaunis tanssi. No niin, nyt sä oot saanut miettiä tarpeeksi, niin herrat, oletteko te valmiina siellä? Onko meidän DJ Pasi valmiina? Voitte nousta herrat oikeastaan seisomaan. Ja me voitais laittaa hiljaiselle sitä napakymppitunnaria, niin päästään oikein sinne lauantai-illan huumatunnelmiin. Ja nyt alkaa jännittävät hetket. Hanna, toimikoon tää tunnari ikään kuin rumpujen pärinänä? Kyllä. Ja sieltä se soi ja herrat vois nousta jo ylös. Herrat nousseet jo ylös. Herrat nousseet ja voivat ottaa muutaman tanssiaskeleen yleisölle viihdykettä. Ja neiti X, tässä kohtaa tunnelmaa, iltaa, kenet hän valitsee? Herra C. Herra C, raikuri ja aplodien kerran. Ja nouses kuules ylös. Ja herrat voisivat sieltä tulla nyt sitten kanssa esiin. Ja täältä me tullaan ja siellä meillä on Herra C, Match Made in Heaven. Ja mikä on meidän taivutushalaussysteemi? Millä mennään? Nyt tervehtivän neiti Xää. Ai, Aplodit heille. Mutta Hanna, yksi iso juttuhan oli nämä matkakäärät. Kyllä, me tutkitaan nyt. Tässä kohtaa haluaisin vielä, että annatte myös järisyttävän raikuvat aplodit meillä A:lle ja B:lle. Rohkeita herroja. Katsotaan nyt sieltä ensimmäisenä herra A:n käärö. Minne sinä olisit vienyt neiti X:n matkalle? Hei, meikäläisen kotikaupunki. Kuin myös minun. Ouluun. Ouluun, harvi. Meinasin sanoa, että mä voin lähteä sun, mutta en mä voikaan. En mä pystykään, sori. Mutta mitenkäs herra B, mitäs sieltä matkakäyrästä löytyy? Se on vähän tiukalla se rusetti, mutta kyllä se siitä. Noin, läpistä itses, noin. Mikäs sieltä löytyy? Oi, Puola! Dansk Puola. No nyt sitten jännä tunnelma täällä ja mites meidän herra nyt sitten, mikä meillä paljastuu täältä? Jännittää ja rummut pärisee ja kaikkea semmoista. Ja tättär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 ättä. Kai Tukholma! Aivan mahtavaa. Miltä nyt tuntuu? Klassinen urheilukysymys, miltä nyt tuntuu? Oikein hyvältä. Entäs herra? No hyvältä tuntuu. Hyvältä tuntuu. Nyt kun saitte tämän Tukholman matkan, niin huomaatte, että teidän ei ole pakko jäädä sinne heti huomenna. Voitte mennä sitten että voitte mennä sitten toisen reissun tekemään, niin käykö se teille? Joo, oikein hyvin. Hei, tässä napakympissä nyt meillä oli nämä herrat, jotta tää ei jäädä ihan lehdelle soittelemaan ja me saadaan tähän pieni roudaustauko. Niin eikö niin, että sulla on tanssia muutenkin tuolla vähän jalan alla ja mielen päällä? Niin sulla on tämmönen jonkunnäköinen haaste, niin mä sanoisin, että sä haastat kaikki nämä herrat A, B ja C mukaan ja muunkin yleisön tähän sun seuraavaan toimenkuvaan. Niin mä annan mikrofonin hetkeksi sulle. Joo, elikkä mä oon siis Jossu ja somesta tunnetaan tanssivana penkkimuijana. Jos ette vielä seuraa, niin alkakaa seuraamaan. Mutta mulla on siis tänä vuonna semmonen haaste, että mä vedän letkiksiä mahdollisimman monta ja mahdollisimman monessa paikkaa. Mehän tehdään ennätys tähän mun letkishaasteeseen, eiks vaan? Juurikin näin, ja mä voin ottaa mikrofonin ja herrat A, B ja C, te olette ensimmäisenä lähdössä Jossun mukaan. Ja kaikki, joilla letkajenkka tuntuu siellä jalan alta, niin nyt sitten otetaan tähän väliin letkajenkat ja jatketaan kohta herra X:n. Ja vaikkei kuulemma tuntuskaan, topakka komento tulee, että kaikki ottaa pienet lämmöt tähän kohtaan. Niin otamme herrat lauteille ihan juuri ja rouva. Joo. Tunnetaan letkis, meillä osataan letkis. Suomalaisilla saanut aikaan villityksen hirmuisen letkis. Maailmalla on letkis, tanssinuorison
Mannermaa nyt saa kuinka